Hei taas. Haluut sä turpaas? Hei, mä ihan oikeesti haluaisin jutella sun kanssa sun kokemuksista. Ja nimettömänä, jos sä haluat. Mitä jos mä haluan? Mietis nyt tarkkaan. Kato, sä saisit mahdollisuuden kertoa oman versiosi. Mitä helvettiä? Tappo melkein. Ja missä se mun olut viipyy? Sulle mitään olutta tarjoilla, sä oot niin sekaisin jo muutenkin. Mä kerron asiasta poliisille. Kalja tänne ja heti. Hei, jos sä et palvele mua sun kaupassa, niin mä en palvele sua mun kahvilassa, eikö se ole reilu peli? No ei kai. Haluut sä turpaas? Pakkohan mun on jotain tehdä. Aki, sä voisit mennä ulos ottaa vähän happea. No mä en vetää vaikka yhden reen. Ei ku... Hei. Pidä nyt vaan kunnolla vapaata. Mitä vapaata? Sä karkotat kaikki asiakkaat ja se ei ole hyvä sulle, eikä mulle, eikä tälle bisnekselle. Sille Aki Nikkiselle pitäis kyllä tehdä jotain. Sehän yrittää suorastaan käyttää maailman naamia. Nykyään kadut on täynnä kaiken näköisiä sekopäitä. Niin on, ja nyt siellä on vielä murhaajiakin. Koko ajan saa pelätä perheensä puolesta. Asialle on tehtävä jotain ja... Haluut sä turpaas? Näpit irti, Juntti. Vai menikö homolta pupupöksyyn?